Oikein hyvää lauantai-iltapäivää ja tervetuloa Ylätörön koululle seuraamaan naisten futsalin ykkösen KKP:n ottelua Kuopion palloseuraa vastaan AS Kuun Raahesta. Tervetuloa AS Kuun Kuopio. Ja pidemmittä puhetta tämän iltapäivän aloitus kokoonpanoihin. Vierasjoukkue AS Kuun 1, Petra Vieminen. 22, Vilja Kallio. 3, Kuopion kapteeni Annika Karhu. 7, Paulina Koivisto. 8, Lotta Iivonen. 14, Ara Lahti. 23, Isla Hirvonen. Ja 47, Ottilia Laivisto. Aistuurin joukkojohtaja valmennus Vesa Iivonen sekä Marko Kyy. Ja kotijoukkue Kuopion palloseura. 1, Laura Koppo. 4, Siiri Kurkka. 5, Kuopion kapteeni Anu Koponen. Sekä Tero Järvinen. Ja tällä päivän tuomarissa Otto Parviainen sekä Luhti Mankila. Ja tervetuloa myös KUPS YouTube-kanavan seuraajat seuraamatta taulutta. Ja korjataan tuosta kotijoukkueen. Numero 3 pelaa Pia Linde. KUPSin viralliset peliasut painaa joulu.com.
aika ensimmäinen rivi. Thank you.
kuksin auton myyjäkuoppaa auton osakkaille. Kupsi toinen maali, maalintekijänä numero 5, Anu Koponen, ja maali syöttäjäksi menetään 15, Suvi Kampunen. Ja AS kuuluu aika lisää. Kupsin tukena Mukina Oy ja Siini Pyry.
toinen tekee. Yeah.
Selvä. Yksi. Kaksi. Yes.
viedä se joukkueen ensimmäisen puolen ajan edelleen. Samon asia.
KuPSin seuraava kotiottelu pelataan 12. päivä helmikuuta lauantaina kello 16, kun vieraksi saapuu FC Seinäjoki ja pelipaikkanaan on tämä työryhmä. Thank you.
2. Thank you.
Vierasjoukkueen toisen puoliajan ensimmäinen nike. Vierasjoukkue. Aika. Pohjola-sairaala hoitaa sinut ja KuPSin pelaajat kuntoon. Uutiset, ihmiset ja ilmiöt kertoo luotettavasti Savon Sanomat. Samonsanomat.fi. Kiitos, kun puutut kiusaamiseen. Kuopiossa ei kiusata. Yeah.
KuPSin viralliset peliasut ja varusteet toimittaa Puma. Yeah.
Hups, varoitettu pelaaja numero 10, Emilia Nurmi. Kaksi.
Thank you.
Tässäkin ottelussa palkitaan ottelun parhaat pelaajat. Vierasjoukkueesta tänään lämpimmin villasukin lähtee matkaan numero 1 Petra Nieminen. Ja kotijoukkueen parhaana tänään palkitaan numero 17 Tiia Elosa. Kiitokset vierasjoukkueelle turvallisesta kotimatkasta. Kiitokset suomalaisille ja me näemme täällä pyörällä seuraavan kerran lauantaina 12. päivä helmikuuta. Kiitos ja oikein mukavaa lauantaina jatkoa.